miten se tapaaminen meni? Hyvin. Se ylemmäs on jo käytännössä mun. Mä oon puhunut sulle niistä ponnahduslaudoista. Tää on nyt semmonen. Mä lähetän sut Törmälään. Sitä tehtaan toimintaa täytyy vähän tehostaa. Ne luottaa sun. Oma kylä poika. Ja sieltä on tulossa ihan hyvä mies. Varmaan monille ennestään tuttu. Kaupin Pasi. Tehdas ei kannata. Kannattaa. Nyt enemmän kuin koskaan. Törmälän tehdassa ja ansaitsen lopettamista. Yhdessä me voimme rakentaa Törmälästä koko Suomen maneripääkaupungin. Janne, hei, kyllä me sinua äänestetään. Voiko alkaa ottamaan? Joo, ottakaa toki. Tästä tulikin mulle lobbauskeikka. Älä anna niiden kävellä sun yli. Joskus työntekijöiden on katsottava peiliin. Myös omistava osapuoli tulisi miettiä oman toimintansa etiikkaa. Meillä tulisi pitää huoli siitä, että vaikeat ajat kestetään yhdessä.